Tämän teoksen nimi on Enter Me, ja kyseessä on ohikulkijuus ja siihen liittyvät konventiot, että ketä me ollaan toisillemme tuntemattomina ja minkälaisia tunteita tiedostettuja tai tiedostamattomia me projisoidaan koko ajan toisiin ohikulkijoihin. Mitä tapahtuu, kun sen ohikulkijan tällainen automatisoitu uppoutuminen keskeytetään sillä tanssin tuomalla ilolla? Ja sen takia tämä teos myös kannustaa siihen, että tässä käytävässä voisikin yhtäkkiä pysähtyä tanssimaan tai ehkä voisi katsoa jotain toista ohikulkijaa silmiin tai seuraavaksi junassa tehdä samaa, puhua ehkä vastapäätä olijalle. Ikään kuin pieni oodi sille, että me oltaisiin enemmän läsnä sille mahdollisuudelle kohtata toisemme.